Päivää, päivää. The Legend of Zelda miniskäpissä on enää jäljellä. Viimeiset välien selvittelyt tuulinoita Vaatin kanssa ja siihen liittyvät dunkkuraidaukset. Ja ajattelin, että tässä kun täältä tuulipalatsista niin ollaan päästy Vekka. Meillä on kaikki mahdolliset täällä elementit, niin ennen kuin mennään upgradeaamaan se meidän miekka, mennään etsimään pikkusen linkin näitä miekkataitoja, koska niistä on paljon hyötyä. Jaha, täällä näin korkealla ei pystykään näköjään tuota meidän lintua ottaa käyttöön. Miekkataitoja, koska niistä on todella paljon hyötyä sitten juurikin tuossa viimeisessä välien selvittelyssä. Niin, ihmeessä käytetään pikkusen aikaa siihen. Täällä on olemassa useampiakin miekkamestareita täällä ympäri tätä Hyrulea ja ensimmäinen niistä, jota mennään tapaamaan, niin löytyy itse asiassa täältä Grenell Mountainsilta, vaan oikeaa kautta lähdetään häntä etsimään. Mehän ollaan tässä Grenellillä jo aikaisemmin käyty, ja en oikeastaan osaa selittää, että minkä takia ei silloin käyty täällä. Tai onko ollut silloin vähän vähemmän. No niin, meillä ei silloin ollut tätä Four Swords tosiaan, kun tätä tupla linkkiä mahdollisuuksia ollut saada, mutta nythän meillä on. Niin täällä saadaan sekä sydämen pala että soitetaan pikkusen huilua, ja sen jälkeen massia. Jokin mietinkin, että minne nämä kaikki massit nyt sitten käytetään tässä viimeisessä. No, nuoliviini ainakin voitais ostaa uusi. Mut sen lisäksi täältä sitten. Minä olen Greyblade, oikee miekkamestari täällä Hyrulessa, ja haluaisitko sinä oppia jotakin? No, minä voin opettaa. Nimittäin pyörähdyshyökkäys. Ensin painetaan pyörähdystä, ja sen jälkeen kolmantena hiaa ja miekka vedetään tupesta, ymmärsitkö? Tämä on itse asiassa hieman samanlainen tekniikka kuin mitä toi Wind Wakerissa Linkki oppii. Pyörähdys ja sen jälkeen semmonen miekkaisku. Tässä kohtaa ei kuitenkaan ei pyörähdetä vihollisen taakse, mutta tää on aika kätevä. Sieltä saadaan Roll Attack Tiger Scrolli. Ja sen jälkeen sitten voidaan Kinstone-fuusiota yrittää. Meillähän on näitä punaisia Kinstoneja ihan mahdottomasti. Ja niitä on löytynyt arkusta ja ties mistä. Niin ihme, jos ei ole vastaavaa punaista Kinstonea pistää näille miekkamestareille. Ja siellä on yksi meille tuolla ihanasti tuolla sitten Caster Wildsissa, ja sinnehän me seuraavaksi huilullamme menemmekin. Caster Wildsilla on ihan oma tommonen Windcresti, niin katsotaan mistä me löydetään se. Se oli tuolla ylänurkassa jossakin se. Sinne. Ujettu, täällä on kultainen! No joo, meillä on niin paljon massia, että ei ehkä maksa vaivaa oikeesti. Tällaisia kultaisia. Kultaisia vihollisia kohdata. Piece of heart! Onko se täyssydän? New Heart Container, todellakin. Ja sen lisäksi sitten, totta kai täällä putouksen takana on tällainen treenihuone. Miekka mestaruus on täällä vahvana. Minä olen toiseksi paras miekkamestari Scarblade. Ja täällä treenaaminen muuttaa sinun käsitystäsi miekkailusta aivan välittömästi. Pystyt lataamaan tällä tekniikalla paremmin sinun spin-attackisi. Ja nyt paljon nopeammin tulee spin-attack. Kaikki alkaa vaan siitä, että luotat itseesi ja uskot itseesi. Ja näin
noin nopeasti saadaan spinnättäkin ladattua. Aivan mahtavaa. Ja nyt sitten. Lähdetäänkin sitten käymään Hyrule Castleissa. Mutta ei vielä mennä sinne, kun Hyrule Castleissähän, niin siellähän on se juurikin tämä Elemental Sanctuary, jossa me saadaan se sitten se upgradeaus tehtyä, mutta me ei suinkaan mennä sinne, vaan täällä Hyrule Castle Gardenissa tännekin oltaisiin voitu aikaisemmin mennä sen jälkeen, kun ollaan toi soihtu saatu itse asiassa, niin siinä kohtaa olisi ollut jo mahdollisuus tänne päästä, mutta siinä kohtaa ei vielä lähdetty sille linjalle. Mutta tosiaan, täällä on niin pimiää, juttu vielä yksi sydämen pala. Niin pimiää, että tämä miekkamestarikaan ei meitä pysty opetella, jos emme ensin pistä valoja päälle. Sinä olet oikean mestarimiekkamiehen Grimbladen läsnäolossa täällä. Ja nyt opetan sinulle tekniikan. Kyseessä on nimittäin miekkasäde. Kun sinun sydämesi ovat täysinäiset, niin sen jälkeen lentää miekastasi säde. Säde! Ja tästä tulee Grimblade Switcheroo. Noin hieno säde. Ja siis se, mitä me käytiin katsomassa tuolla niin Lake Hylialla, niin siellähän oli semmonen, mitä me ei päästy, kun ei ollut sydämiä tarpeeksi. Niin se olisi sitten taas ollut tämmönen desperado-miekkahyökkäys, joka silloin kun sulla on sydämiä vähän, niin sä saat tommosen biimihyökkäyksen, mutta sitä nyt ei taida jaksaa enää hakea, mutta tämä Kingstone Piece taas avaa meille yhden tommosen vesiputouksen, niin mennään ihmeessä ottamaan sieltä vielä yksi miakkatekniikka, niin sen jälkeen voitaisiin ehkä olla valmiita sitten astumaan tähän ultimaattiseen haasteeseen tuolla Hyrule Castleissa, kun saadaan valmiiksi sitten tämä meidän kaikki 4 elementtiä tuohon meidän Picori Bladeen. Joo, täällä on tämä meidän treenauspaikka ja sieltä löytyy keltahiuksinen Split Blade. Ja hänen salainen voimansa on siis se, että hän saa linkin tämän Split Couchin, eli ton jakaantumislataus. Härpäkkemittarin latautumaan nopeammin kuin koskaan. Eli kattokaa ja ihmetelkää, näin nopeasti se latautuu kuin itsestään. Joo, kyllä näillä avuilla jo kelepaa lähtiä Hyrule Castletowniin, ja mehän joudutaan itse asiassa, jos en aivan väärässä ole, niin jälleen kerran sniikkailemaan sinne Elemental Sanctuaryin. Täällä taitaa olla kuitenkin jollakin lailla täällä vielä toi. Onko täällä reitti Hyrule Castleiin suljettu vai päästäänkö me sniikkaamaan ihan tuosta nuo? No eihän me päästä. Kyllä se on vaan mentävä täältä. Tää on onneksi aika kiitollinen tää patterni, että kun tää lähtee tänne menemään, niin mehän vaan täältä luikahdetaan ilman, että kenkään välittää mitään, niin eikö tuossahan se oli se tikapuusto. Niin. Picori Bladen täysvoima 4 elementtiä saavutetaan, niin sen jälkeen sitten kelepaa vaatia vastaan asettua. Elemental Sanctuary, 3. kertaa mennään. Ensimmäinen kerta oli sen tulielementin jälkeen ja sitten sen jälkeen vesielementti. Ja nyt sitten viimeinen tuulielementti, kun saadaan aseteltua, niin
Meillä on käsissämme kultakahvainen voimamiekka. Kattokaa nyt sitä. Kyseessä on neljän elementin kautta meillä on syntynyt Four Sword, joka ensimmäistä kertaa siis nähtiin Four Swords pelissä, joka on siis tämän pelin jatko niin kuin kronologinen jatko. Käytetään sitä vaatin kirouksen purkamiseen tätä sädettä, joka täältä nyt sitten purkautuu täältä meidän Four Swordista. Niin. Ilmeisesti tuo pyhä miekka jotenkin avasi reitin eteenpäin. Täällä on varmaan se valon voima siellä huoneessa. Mennään äkkiä sisälle. Oho. Tämä varmasti tämä lasimaalaus kertoo meille sen valon voiman olemassaolosta ja olinpaikasta. Ja tämähän on siis täysin sama tarina kuin tuossa alkuanimaatioissa. Kauan, kauan aikaa sitten. Kun pimeys yritti nielaista maailman. Taivaalta saapui pieni pikori kansa, joka antoi ihmisille miekan ja valon voiman. Viisauden ja rohkeuden voimin sankari ajoi pimeyden tiehensä. Kun rauha palasi maailmaan, niin ihmiset säilyttivät miekan aarteenaan. Ja tämä kultainen voima sisältyi Hyrulein prinsessaan. Sitä se siis tarkoittaa. Etslo, olet aivan liian ystävällinen. Ensin annat minulle tämän taikahatun ja sitten johdatat minut tänne. Aivan liian anteliasta. Mutta nyt minulla ei ole enää käyttöä sinulle. Vihdoinkin olen löytänyt valon voiman sijainnin. Eli kaikki tämä aika, niin valon voima on ollut Zeldan sisällä. Nyt ylös siitä, Fuojien! Vaati oli siis valepuussa etsiäkseen valon voimaa. Hän löysi tämän paikan, odotti vain, että me taottaisiin miekka uudestaan. Zeldalla on se valon voima. Vaati tekee mitä tahansa, jotta hän saa sen voiman itselleen. Me emme pysty enää palauta prinsessaa takaisin, jos hän saa sen valon voiman. Olemme käyttäneet ja tuhlanneet liikaa aikaa. Nyt meidän täytyy pysäyttää Vaati. Vaati. I will get my revenge. Ja nyt ensimmäistä kertaa neljä linkkiä astuu kuvaan hetkeksi aikaa. Ja nyt selviää, että... Mitä tämä on? Heidät on muutettu kiveksi ja ministeri ja vartijatkin, aivan kuten prinsessa Zelda. Tämä on vaatintekosia. Käytä sitä Four Swordia. Four Swordin säde avaa vartioiden. Hei, sinäkö palautit minut takaisin? Mutta hei, kuningas on näyt käyttäytynyt hieman oudosti nykypäivinä. Hän ei ole kuningas, vaan vaati. Hän on muuttanut kaikki kiveksi ja hirviöt hyökkäsivät. Link, me tarvitaan apua. Vaati vei prinsessan linnan katolle. Hän aikoo tehdä jotakin kammottavaa. Sinun täytyy estää. Vielä viimeinen. Elikkä Dark Hyrule Castle. Mitä? Onko tämä oikeasti Hyrulein linna? En usko sitä, mitä täällä on tapahtunut. Vaatin taika on voimakkaampaa kuin uskoinkaan. Kuningas ja Zelda ovat vaarassa. Mennään!
Okei, tuolta saadaan ainakin käännettyä kiveä. Mutta miksi? Kysyn vaan! Jeittä! Oli tommonen ilkiä. Niin, elikkä tonne pitäis päästä pikkuisena. Joo. Mutta täällä on pankityrmä. Ja siellä on itse asiassa toi Hyrulein kuningas. Kyllä, kyllä. Eli pikkuisena pitäis päästä tänne. Ja tuolla oli selvästikin pommiseinä tuolla. Tässä näin, niin otetaan se. Ja tää Four Swordi, niin tää on kyllä... On aika messevä. Messevä, niin kuin ihan voimiltansakin. Ja nyt muututaan pieneksi. Ja tuollahan pääsi tippumaan tuolla aikaisemmassa ruudussa. Pääsi tippumaan... En halua. Juh, ai että tuuri ei petä. Täältä pääsemme tippumaan, niin... Reitti eteenpäin aukeaa. Tää muistuttaa hyvin paljon Link to the Pastin sitä alkua, kun käydään Zelda pelastamassa sieltä Hyrule Castlein pankityrmästä, mutta tällä kertaa se onkin isä, joka pelastetaan. Höh? Oi, Linkki. Sinäkö minun kiroukseni sait hälvenemään? Sinusta on tullut todella rohkea sankari, kun viimeksi nähtiin. Tää linna on joutunut vaatikirouksen alle. Voiko tää olla vaan yhden miehen tekosia? Hyrulein kuninkaalle mun täytyy tehdä jotain tälle hirviölle. Mutta olen vanha. En tule tiellesi. Sinun täytyy käyttää tätä pyhää miekkaa nytten. Ja mene pelastaa Zelda. Ota tämä avain ja voit päästä sillä linnan tuonne kellarikerrokseen. Yes. Niin se vaan. Sitten kunkku auttoi. Mutta no niin. Taas kerran ovet hyppii päälle. Ovet hyppii päälle ja jälleen kerran ollaan niin, ettei voida miekkaa käyttää, kun... Miekkaa ei pysty käyttää, kun on tuon Blue Flame, vai mikä se nyt ikinä onkaan. Onko tää se ovi? Ei! Tämä on se oikea ovi. Voi ovet, minkä teitte. Mitä visroupitko kestää useamman Forsors-hyökkäyksen? Nähän on voimakkaita. Tästäkö pääsee pihalle? Miten pääsee pihalle, jos haluaa? Mietin, että käytäisikö me ostamassa nyt kumminkin se nuoliviini, kun tätä rahoa on näin järjettömästi. Olisi pitänyt siinä vaiheessa, kun muuten käytiin tossa ylipäätään. Hei, tehdään tämmönen hauska demonstraatio. Soitetaan tosta kelloa, niin Piece of Heart. Mutta voi olla, että me ei enää... Oi, olepa hyvä ja mene pois tieltä. Voi olla, että me ei enää päästä ostamaan tosiaan, kun löytämään kahta sydämen palaa, että saatais vielä toi yksi sydän tonne, mutta käytettiin vähän nyt ainakin yhteen nuoliviiniin rahat, niin... Ja sieltä meidän mahtava Säde! Säde on saatavilla. Ja nyt sitten tutkimaan taas Dark Hyrule Castleia. No joo,
Tuosta pääsi siis takaisin tänne ovelle, niin mennään syvemmälle sinne kellariin, kun sitähän se meille rohkaasi se kunkku, että kellari vaan. En tiedä mitä näillä It's a map! No niin, eipä täältä paljon muualle päässyt, niin ehkä mennään kuitenkin tänne sitten. Onko tuolla toisella puolella sitten samanlainen? Joo, tänne tarvitaan avain. Eli ehkä tää on nyt sit kumminkin se suunta, mihin mennään. Oho. Ehkä sinun miekkasi pystyisi heijastamaan joitakin näistä noiden patsaiden paukuista. Tuumasta toimeen! Siinä oli taas oikein demonstraatio, jota sitten hetken päästä päästään käyttämään käytännössä. Ei! Vitsittu! Vaikutti siltä, että Ballmasterit käy kimppuun ja käy ohoraisesti, mutta ei sitten onneksi käynytkään. No niin, mites tää nyt sitten tehdään? Easy. Kyllä siitä on hyötyä täällä linnassa oikeesti tosta kun lähde. Ei. No niin, tuleeko taas Benny Hilli kollaasi tästä. Meikäläisen. Tuli. Ylös. Ja sitten siinä vaiheessa lähdetään. Nyt on älyttömän hyvin aikaa, niin tästä kohtaa, nyt kun se on täällä ylhäällä, niin me päästään kävelemään niin kuin like a boss tänne kerta kaikkiaan. Ne voi olla noin vaikeeta. Kellari kutsuu. Okei, joo. Tää on kyllä jäänyt mieleen sellaisena ärsyttävänä paikkana. Nimittäin pitää noi saada osumaan kummallekin puolelle. Yeah! Oi! Nyt rupes olemaan kunnon gauntletti. Ja massit lentää! Massit vaan lentää. Kinstonit on meidän. Joo. Tää on selvästikin pommiseinä. Mutta missä? No, se oli siellä. Pommiseinä. Tätä ovestakaan ei voi mennä, jos on tulihännän alla. For some reason.
Oho. Dark Nutti Showdown. Apua. Ja tossa hienosti toi tärähteli toi tuoli, niin siitä sai semmoista pientä osviittaa, että on niinku mahdollista. Mahdollista mennä. Ei, epua! Kuulin, että tipun. Mutta en sitten onneksi tippunutkaan. Olisiko tuolla ollut kompassi kenties? Ei me mitään kompassia tarvita. Mennäänkään meinata. Oi, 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 oi. Tää on kyllä. Ei, älä mene sinne linkki. Ei. Joo. Helpommin sanottu kuin tehty tämän. Linkin lennättäminen. Oi oi, oispa sydämiä. Mutta on vaan rahaa. Oikeasti se on niin, että tää miniskäppi niin varmaan niinku vertaa kaikkiin Zeldoihin niinku ever. Niin tää on niinku kaikista suurin pihtailija oikeesti noitten sydämien kanssa. Itselle on tullut semmonen tunne kyllä tässä niinku taas kerran tämän pelailun aikana, niin ei vaan niinku sydämiä ei tipu eikä lirise. Sä vaan niinku yrität porskutella menemään sillä mitä sulle on annettu ja. Keijut on sitten niinku backupina ja sekin oli niin, että oliko siinä, että sai jopa 4 sydäntä. Ai että. Jaha. Täältä me ei vissiin. Ei vissiin päästä mihinkään. Tinstoneja satelee. Niitä vihreitähän meiltä puuttukin tässä lähiaikoina. Olisiko nyssyrämmiä? Nuolia. Ja antakaa nyssyrämmiä, hyvät ihmiset. Okei. Prrru. Oho! Mitenkäs noista selvitää? Rynnimällä paras! Meillä on kumminkin Four Sword, niin kyllä se siitä. Hyvä, kun perään kuulutin justiin noitten tota sydämien perään ja nyt sitten rynnimällä mennään, niin kyllähän se vähän. Oi, että tää on ärsyttävä kohta. Itse asiassa otetaas toi nuoli tosta. Eiku. Oikeastaan osaa sanoa, että tota, mikä tässä on niinku tää oikea tapa, millä tää pitää mennä tää kohta. Mutta tota, ainakin itse mitä on pelaillut, niin se on ihan vaan ajoituksen turvin on. On mennyt tästä, että siinä kohtaa kun toi rupeaa tulemaan tuolta toi palikka takaisin, niin otetaan vaan pommi. Sen jälkeen mennään vaan niinku tohon noin. Katsotaan kuinka monta yritystä se vaatii. Noita pommeja varmaan pitäisi käyttää, mitä tossa on tossa. Mutta tota. Tää on ihan yhtä tehokas konsti. Tolleenhan sen saa pommitettua sen. Ajoitus on. Olisiko näistä sydämiä? No ei. Kato, kuinka mä en yllättynyt yhtään. Oh! Musta Dark Nutti.
ensi esi... Vähän suojelevaisempi kaveri kuin... Moni muu darknutti. Mahtavuutta. Ja näköjään vähän muitakin darknutteja täällä nyt sitten haluaa audienssin. Mutta kyllä itselle tulee nyt tässä kohtaa semmoinen mieli, että kun hela on ton verran mitä on, niin pitääkö tässä käydä tosiaan sydäntäyrennyksellä. Mutta täältähän sitä nyt saatiinkin sitä sydäntäyrennystä. Saadaanko heti uudestaan sydäntäyrennys? Oi, oi, oi. No, kaksi sydäntä. Otetaan nyt vielä yksi sydäntäyrennys, niin sen jälkeen on vähän parempi olo. Joo. Elikkä tää nyt tarvitsisi nyt 4 avainta, että saadaan toi. Se on nyt sitten big key vai mikä toi on. Voi että, se on harvat ja valitut paikat, missä niitä on niitä sydäntäyrennyksiä. Ei ihan missä tahansa niitä olekaan sitten. Äläs nyt kuule. Kiitos. Joo, tässä rupee olemaan tämmösiä niinku se klassisen Zeldan niin kuin loppukauntlettien niin kuin ikeitä silleen. Link to the Pastissa oli hirveet määrät tämmösiä vihukimaroita. Ocarina of Timeissa oli vihukimaroita ja niin edespäin. Niin jokaisen vihukimaran päässä taitaa olla sitten tämmönen small key, josta sitten päästään sitten ison avaimen luo ja lopulta sitten selvitetään välit vaatin kanssa. Oh, ja saman tien lyödään kun saavutaan ovesta sisälle, niin se on kyllä röyhkeetä. Kerta kaikkisen röyhkeetä toimintaa. Ei! Jähmetyin. Jähmetyin ja jäädyin. Tässä yksi ja ainoa tosta välistä. Wasn't that hard of a task. Miksi menin alakertaan, kun olisin voinut vain painaa ja mennä yläkertaan. Mutta jälleen kerran sydämiä on ikävä
keijut ei auta aivan hirveän paljon, kun ne on vaan 4. 4, niin. No, katsotaan. Katsotaan, miten näiden Darknuttien kanssa käy. Kovia. Tuli muuten mieleen, että unohdettiin käydä hakemassa se tältä mikäs tää on se Switchblade, just se mikä on siellä kaupungissa, niin hänellähän on vielä yksi miekkatekniikka, nimittäin Down Thrust. Voi että tätä on rasittava kuunnella tätä piipitystä, mutta olisko täällä meille sydänarkkuja? Anna nyt sydämiä, oi kiitos. No justiin tuli niinku täydelliseen saumaan. Oho. Pöppö. Mitäskin tämän kautta, niin mitä tapahtuu? Tapahtuu hyviä asioita. No, yksi AAA-ave saadaan alas, niin sen jälkeen kaatuu kaikki. Sydän. No ei varmaan tuu. Turha edes miettiä tommosia asioita. Enää yksi small key ja sen jälkeen olemme free to go. Sydämiä. Oh, tässähän voisi farmata. No, ei mennyt niin vaarallisessa tilanteessa olla sentään. Sieltä tulee miekka isku, mutta minä väistän kuin boussi. Mutta iskujen sisään saaminen onkin sitten ihan toinen asia. Joo, pistäähän nämä välillä hanttiin ikävästikin nämä. Au! Ois pitänyt farmata sydämiä. No niin. Leppoahan se oli. Mitäs täällä nyt sitten tapahtuu? Ei, Ballmaster. Oho. I don't like this at all. On 2 Ballmasteria. Hyvä, yksi pois pelistä. Toinenkin pois pelistä. Box, kyllä. Sitten otetaan vielä nämä luurangokkit tästä pois pelistä. Ai että! Niin. Joo, täällä on tämä. Katsotaan kerkeenkö ennen kuin liekki tulee hännän alle. Oh, kerkeenkö? En halua tippua tonne. Mutta kai se on pakko. Ei oviakaan auki, niin... Kipdot! Kipdot yrittää syleillä, mutta... Täällä ylhäällä on viimeinen avain, joo. Ei huono. Viimeinen avain ja nyt sitten... Katsotaas nyt vielä, tää oven takana on... Ui, sydämen farmauspaikka. No mehän farmataan. Vaan se kiva, kun kuitenkin tässä on kyseessä tämä... Ruvetaan pikkuhiljaa loppua kohti menemään, niin...
se on niinku täys sydänlataus plus sitten toi plus sitten kaksi keijua eli 8 sydäntä, niin se ei oo loppujen lopuksi niin paljon kuin mitä ajattelis. Mutta nyt. Se on kuulkaas iso avain. Joo, mitäs reittiä me nyt päästäänkään? Hei, päästäänkö me itse asiassa... Jos tästä menee, niin se punainen teleportti on siinä, ja sehän on sen itse asiassa tämän Boski-oven edessä, niin... Hianosti! Sinä olet todella, todella kestävä. Sinä olet tullut pysäyttämään minun pienen seremonian, mutta olet myöhässä vielä 3 kellon lyöntiä, niin seremonia on tullut tiensä päähän ja minusta tulee Jumala vaati. Ja sen jälkeen prinsessa Zelda on vain kylmää kiveä. Äkkiä katolle, Linkki. Mennään. Ai että. Oi, kuulitko tuon? Enää 2 kellon lyöntiä jäljellä. Tulkaa vaan, minä en teitä pelkää. Vielä 1 kellon lyönti, sitten kaikki meidän työmme on ollut turhaa. Hirveet darknutti-armadat. Mutta toisaalta kun on 3, niin ainakin yhteen yleensä aina osuu, kun lähdetään juoksemaan. Siinä on se etu. Jes, mustaan darknuttiin osu. Ja taas osu mustaan darknuttiin. Se on aina hyvä. Se on kaikista kestävin kuitenkin. Vielä 1. Jes. Nyt täydet sydämet, kun sais jostakin, niin olisin tyytyväinen. Mutta ei sitä meille suoda. Koska vaati on täällä. Vain pari hetkeä enää, niin seremonia olisi ollut valmis. Sinä olet pakkomielteinen minun pysäyttämisessäni. No olkoon sitten. Minä en ole ihan vielä kaikkea valon voimaa saanut imettyä Prinsessa Zeldasta, mutta sen pitäisi riittää. Minä muutun nyt ja olen pysäyttämätön. Ja pysäytän teidät pienet madot, jotka yrittävät minua pysäyttää. Minulla ei ole enää mitään asiaa teille. Nyt minä näytän teille todellisen voiman. Siinä on vaati transformed. Ja silmät ovat hänen heikkoutensa. Ja otetaan itse asiassa imuri tuolta myöskin. Myös imuri on hänen heikkoutensa. Se silmä on. Silmä tänne! Oi, oi, oi. Nimittäin imurilla saa imettyä noi hänen lisäpalleronsa tuolta. Silmä! Silmä! Yes. Ja toinen silmä sieltä aukeaa, niin Four Swords saa iskuja sisään helposti. Laaserisilmät. Se on silmä. Silmää.
enää imaisi taas toi pallerotosta ja silmä on taas auki. Isketään ja kovaa. Ja nyt sitten, tää on viimeinen formi, niin täällä on silmätön aluksikin tommosen sen saman mössön alla, mitä tuota niin hän ampuu linkin päälle. Niin imaistaan kaikki mössöt pois ja sen jälkeen silmät ovat haavoittuvaisia. Että justiin sopivasti se mitä minä saan iskettyä tähän aika kivasti näihin silmihin ja siellä on vaatin silmä taas. Se on haavoittuvainen. Ja jatkamme saman formin kanssa. Ei! Ja nyt meni kyllä vihkohon toi osuus. Jes, näin hienosti ehdittiin. Ja se oli itse asiassa tämän formin menoa. Sinussa on hieman tämmöistä taistelutahtoa ja annetaan tunnustus rohkeudestasi, mutta sinä et tule selviämään tästä. Grrr, minulla on voimaa, jota sä et voi edes ymmärtää. Luuletko, että sinun pieni miekkasi pelastaa sinut minulta? Sieltä tulee vaatin pallomuoto. Ja vaatin pallomuoto on siitä mielenkiintoinen, että sillä on yksi puoli, joka on haavoittuvainen Four Swordin useamman linkin hyökkäykselle, jos saamme vaan ladattua semmosen täältä alhaalta. Näin. Useamman linkin hyökkäys. Noin, hienosti sieltä saatiin isku sisään. Ja ota kun sitten ruveta etsimään seuraavaa haavoittuvaista paikkaa. Se ei ollut tossa. Onko se täällä sivulla? On. Se on täällä sivulla ja sopivasti tossa kun vaati sähköttelee menemään, niin se pysyy paikallaan sen verran, että siihen saa nuolen iskettyä. Ja käydään hakemassa tuolta sitten oikea linkkimuodostelma. Se ei ollut tämä, joten käydään hakemassa vähän vauhtia. Vauhtia. Linkit iskee kuin viimeistä päivää. Ja nyt katsotaan missä on tämän vaatin heikko kohta. Se ei ollut tossa, se on tuolla ihan toisella puolella. Ihan toisessa päässä. Ei. En halua sähköä. Ja aivan mahtavasti nyt otetaan vaan kylmän piileästi ja rauhallisesti tämä osuus, että saadaan linkit tonne taakse iskemään. Ja näköjään hänellä yksi osuus tästä tuli päätökseen tästä. Hän rupesi liikkumaan nopeammin, joten on vaikeampi osua noihin hänen pallosiinsa. Senhän takia meillä nuoliviini on hommattuna, että saadaan osumat oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan. Toki vaatikin sai nyt osumaa sisään kyllä ikävästi. Tää vaan miekalla hoitaa nämä pois tieltä. Vielä yksi. Ainakin vielä yksi momentti tässä tanssissa. Se ei ollut siellä reunassa, vaan se on täällä reunassa. Aika sopivaa toisaalta suoraan ylöspäin iskemme. Äh.
ei hyvää päivää. Vaatin liike oli aivan liian. Ennustamatonta. Päästäisikö me iskemään se armonisku? Päästäisikö? Kyllä, sieltä. Pikkusen oli voimistelua, mutta... Mitä tämä hulluus on? Minulla on jumalvoimat. Minulla on pysäyttämätön mahti, kun minä pystyin... Lopuvelo hävitään! Sinä teit sen! Mahtavaa! Nyt äkkiä! Meidän täytyy rikkoa se Zeldan kirous. No niin, nyt meillä on Forsordin voima. Käytä sitä! Ja näin. Hei Link, kiitos kun pelastit minut. Kun minut muutettiin kiveksi, niin minä näin näkyjä sinusta, aivan niin kuin se olisi ollut unta. Kirous on siis rikottu. Olen onnellinen, että me selvittiin ajoissa. Mutta... Linna, se sortuu. Täällä on liian vaarallista. Paetaan. Oi, ovi. Se on tukossa. Meidän täytyy äkkiä mennä Elemental Sanctuaryin. Elemental Sanctuary, täältä tullaan. Se on turvapaikkamme. Mutta... Sinä et pakene, poika. Nyt näette valon voiman todellisen mahdin, koska minusta on tullut vaati tämän maailman herra. Todellinen kauhusilmäpallo. Ja sehän tarkoittaa sitä, että me otamme aluskin Rockscapein, että voidaan pikkusen paeta näitä hänen juttujaan. Otamme Cane of Patchin ja rupeemme tuota kättä siirtelemään. Ja siellä on ovi, jos huomasitte, niin kun menemme Minishlinkillä oven sisälle, niin siellä on silmiä! Silmiä, joita kurmoottamalla sitten oikeeta, sitä yhtä ja oikeeta silmää kurmoottamalla saamme homman pakettiin. Se tämä silmä on, kyllä, saimme sieltä osuman. Ja näin, yksi käsi on pois pelistä, pitää äkkiä päästä ennen kuin... Oi, siellä sai harvinaisen sydämen. Käsittämätöntä. Mutta sitä ei voi ottaa pikkulinkillä. Äkkiä ottamaan. Aidolla linkillä. Ota se, kiitos. Oi, mikä osuma. Cane of Patch hoitaa, kyllä. Äkkiä tonne. Linkki. No niin, ja täällä on näköjään pimeää. Taas valo päälle ja etsitään se kuikuileva silmä. Oli tossa kuikuileva silmä. Että uikuileva silmä! Että kun tuli otettua osumaa turhan paljon. Nyt on käsi Pekka. Käsi Vekka, ja nyt teemme tämmösen hienon manööverin, että otamme Forsords linkit käyttöön ja torjumme! Pystymmekö vastaamaan? Ei. Pystymmekö vastaamaan haasteeseen? Ai että, eli siinä ei tarvit pyörähdyshyökkäystä. Oi.
Haaste on haaste. Katsotaan, sieltä tulee noi paukut. Paukut, mitä toi ampuu. Väistetään ne. Ja väistetään vielä kerran ne paukut ja sen jälkeen otetaan vasta tää. Nää meidän kaipparit tästä näin. Nyt on hyvä kohta. On todella hyvä kohta. Noin. Ja nyt. Hyvä. Hyvä kohta taas. Ei aivan. Ei aivan. No niin, tuhuri ei petä. Vielä. Hoi että, nyt rupes onnistumaan. Ja, onko näin? 3/4 sydäntä jäljellä. Sinä senkin, mutta valon voima, minun voimani, minulla oli niin suuri voima. Vaati on lyöty, ja näin toiveiden hattu sieltä putoaa. Etzlon valmistama toiveiden hattu. Link! Onneksi sinä olet kunnossa. Sinä päihitit vaatin. Sinä selvisit hyvin. Mutta me ollaan menetetty niin paljon linna ja kaikki ne ihmiset. Kirous on purettu. Oi, mitä tapahtui? Kirous... vaatin... päihittäminen rikkoi sen kirouksen, joka minun päälläni oli. Minun nimeni on Etzlo. Minä olen Minishin loitsujen ja Loren tuntija. Toi loitsijan hattu oli minun tekosiani. Sen rajoittamaton voima on aiheuttanut ihmisille vain huolta ja murhetta. Voitteko antaa minulle anteeksi? Minä tiedän, että monet ovat kaatuneet ja suurin osa tästä linnasta on tuhoutunut. Mutta ei vielä anneta epätoivolle periksi. Kirous on nyt kaikonnut. Ja Zeldalla on vielä jäljellä hieman sitä valon voimaa. Ehkä me voidaan yhdessä tehdä jotain. Toiveiden hattu annetaan Zeldalle. Se, jolla on oikeudenmukainen sydän, niin hän voi tällä hatulla saada ihmeitä aikaan. Prinsessa Zelda, nyt... kerro toiveesi. Bling. Tim tim tim. Tim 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 tim. Hirviöt kaikkoavat, ihmiset palaavat kirouksesta takaisin ja linna on taas vehmas ja kaunis. Hei, linna!
kaikki ihmiset, jotka olivat kivettyneinä. Kaikki palaavat takaisin. Hattu tuhoutui myöskin tässä. Sieltä tuli elämän voimaa ylitse pursuavasti. Sen hatun voima oli siis muuttaa nämä pitäjänsä toiveet todellisuudeksi. Vaatin sydän oli täynnä pahuutta ja se heijasteli sitä, mitä hänestä sitten tuli. Mutta koska Zeldalla on puhdas sydän ja hattu vielä sitä voimisti, niin siitä tuli ihme. Näyttää siltä, että meidän on aika erota. Tämä Minish-ovi aukeaa vain 100 vuoden välein ja nyt se kohta menee takaisin kiinni ja minun täytyy palata minun kotimaahani. Minä tiedän, että olen aiheuttanut paljon kärsimystä, mutta pahuuden voima on täällä onneksi nytten näivettynyt. Prinsessa Zeldan voima on palauttanut valon Hyruleen. No niin, Linkki, minun matkani sun kanssa on ollut tosi jänskä, etten sanoisi. Tosiaan harmittaa jopa, että nyt joudutaan lähteä eri teille. Mutta ota tämä! Oi, tavaramerkki hattu. En ole koskaan nähnyt sua hattu päässä ennen tätä. Se kyllä todella hyvin sulle sopii, pikku sankari. Ei muuta kuin voikaa hyvin. Näkemiin. Näkemiin, ystäväni. Ja näin. Minish Cap on tullut tiensä päähän. Ja kuten sanottu, niin tämä Four Swords, joka tässä Picori Bladeista luotiin 4 elementin avulla, joka saa siis Linkin jakautumaan 4, niin sehän on tosiaan tuon Four Swords ja Four Swords Adventuresin tämä miekka, joka vedetään kivestä ja sieltä sitten tosiaan 4 Linkkiä lähtee seikkailuun. Tosin, kun me pelaamme Four Swordsia tulevaisuudessa, niin pelataan vaan 2 Linkillä sitä Four Swords Anniversary Editionia, ja toivon, että homma menee aika kivasti, vaikka joudutaankin emulaattorilla pelaamaan Nintendon höpöyksien takia. No, joka tapauksessa Miniskäppi, aikoinaan lykkäsin sen pelaamista pitkään ja hartaasti, kun ajattelin, että ei tää voi olla niin hyvä kuin mitä nämä on nämä aikaisemmat 2D-seldat, mutta niin kun, kuten olette tässä varmasti pelailun mittaa huomannut, niin tämähän on aivan mahtava peli, ja tässä on paljon tällaisia niin kuin Zelda-standardijuttuja ja hienoa musiikkia ja tällaista niin kuin tunnelman luomista ja nämä luolastot erittäin nerokkaasti rakennettuja, vaikka niitä nyt onkin vaan toi 4 kappaletta plus toi Dark Hyrule Castle, mutta tässä nyt kumminkin sitten kaikenlaista tämmöistä niin kuin overworld-tutkimista ja muuta on aina välissä, niin se sitten kompensoi, että kyllä tässä niin kuin tekemistä riittää, että nytkin vaikka on niin kuin suurin piirtein tiennyt, että miten tässä edetään ja mitä tehdään, niin siitä huolimatta tämmöinen niin kuin 6 tunterosta tähän meni ihan heittämällä tähän Miniskäpin pelaamiseen, ja toki tähän ei ole nyt sitten listattu kaikkia sivutauhkaa, että Kinstoneja jäi yhdistämättä varmaan niin kuin 1000 kunta suurin piirtein, ja sen lisäksi sitten on sydämenpalojen keräämistä yksi pahamaineisimmista, esimerkiksi tämmöisten minifiguurikeräilyn takana, joka on siis hieman randomia jopa, niin noilla mystisillä simpukan kuorilla, niin niitä figuriineja sitten otetaan, ja mehän ei edes käyty siellä kertaakaan siellä tehtaalla, missä niitä tehdään, mutta joka tapauksessa paljon jäi kokematta, että varmaan olisi semmoinen 2-3 videota vielä lisää olisi pitänyt tehdä, jos olisi halunnut noi kaikki mukaan sitten tässä Miniskäpissä, mutta on oikein tyytyväinen, että saatiin nytten tämä päätarina tähän, ja sitten tehtiin me nyt jotakin sivujuonteita kuitenkin sydämenpalojen ja noiden Kinstonien perässä, ja sitten varsinkin tässä lopussa niin käytiin vielä hakemassa ne miekkataidot. Siellä olisi ollut
muutakin. Mutta Linkin seikkailu tuli loppuun, mutta tämä ei ole Zeldan ja Linkin seikkailujen loppu, koska legenda jatkuu. Tämähän oli niin kauan kuin valonvoima siellä aikojen virrassa kaikuilee. Niin kauan Zeldan legenda jatkuu. Ja kyllähän tämä nyt, niin kuin jos tarinallisesti ajatellaan, niin kun tämähän on Zelda-kaanonin, tämän timeline-kaanonin toinen peli, niin sanottakoon nyt sillä lailla, että tämähän on niin kuin käytännössä, jos puhutaan niin kuin tarinallisesti, aika samanlainen, mitä nämä on nämä muutkin pelit. Että tässä se valon voima, niin se on vähän niin kuin Triforce, eli tosiaan antaa niin kuin käyttäjänsä toiveiden toteutua. Tai oikeastaan toi hattu oli se, mikä antoi toiveiden toteutua, mutta se valon voima sitten, joka oli Zeldan sisällä, niin se sitten tämän toiveiden hatun kanssa sitten sai aikaan sen, että saatiin restauroitua tämä Hyrulein kuningaskunta. Ja sitten toi Picori Blade, niin, ja varsinkin sitten lopuksi toi Four Swords, mikä siitä taottiin noilla elementeillä, niin sehän oli vähän niin kuin Master Sword ja näin edespäin, että tässäkin voisi sitten tämmöiset loremasterit, niin voisi ehkä tehdä semmoisia johtopäätöksiä, että voisiko olla niin, että tässä on, niin kuin Nintendo itsekin joskus sanonut, että nämä Zeldan legendat, niin nämä on niin kuin kerrottu tietyllä lailla jostakin näkökulmasta, ja ne on vähän sitten sumentunut aikojen saatossa, että olisiko tämäkin yksi niistä legendoista, mikä tuota niin on sitten sekoittunut, että mikä se Triforce on, mikä se Master Sword on ja niin edespäin. Toki Zeldan timeline, niin se on aina todella hankala asia. Mutta tässähän silloin, kun Skyward Sword ei ollut vielä tullut, niin tämä Miniscappi oli tämän kaanonin ensimmäinen peli, ja siinä aina perusteltiin, välillä kuuli juttuja, että tämä on tosiaan ensimmäinen, koska tämä on se, missä Link sai hattunsa, niin kuin nyt tuossa lopussa kävi ilmi. Mutta se ei ole niin yksiselitteistä. Joka tapauksessa pistäkää kommentteihin omat mielipiteenne Miniscapista ja mihin se sijoittuu esimerkiksi Zeldojen tai 2D-Zeldojen parhausjärjestyksessä. Minun mielestäni se on todella hyvää oikeastaan menee sinne ylärekisteriin, yläkanttiin. Mutta tämä oli tällä kertaa tässä. Ensi kerralla lähdetään Dunwalliin, Ruton ja muun kauheuksien kouriin, kun Korvo Attaano lähtee kostoreissulle Dishonored-pelissä. Toivottakaa minulle onnea. Tällä kertaa täältä tähän. Minä olin Fuojien ja tämä oli Let's Play, eli pelataan sarja. Se on. Moi.